Päätimme etsiä omat polkumme, mutta me tienneet, mistä ne löytäisimme. Kun saavuimme erämaan laitaan, aurinko oli juuri laskenut, ensimmäistä kertaa 2 kuukauteen, ja räkkä työntyi riesaksemme. Kesä oli ollut kuuma jo pitkään, eikä säätilassa tuntunut tapahtuvan muutosta, joten yhteistuumin päätimme, ettemme kalastaisi kaloille tukaliksi lämmenneissä jokivesissä. Olin lukenut kertomuksia Peräpohjolasta, hyisen jäämeren kivisiltä rannoilta, jonne pääosin jokia pitkin oli aikoinaan virrannut suomalaisia kokeakseen pohjoisen maailman rannan ja viljavaa merta. Nyt oli meidän vuoromme. Nádherný večer. It's beautiful evening. When comes the sunset, it's coming cold and some grayling can appear to the surface. Eläin on aina yksilö, joka voi oppia tuntemaan kanssaolijansa, kun sillä on vapaus olla oma lajityypillinen itsensä. Katseet on tuimat. Ja mättäät on kuivat. Liotin, keitin ja kuivasin pavut kotona ennen vaellukselle lähtöä. Näin evästä on helppo ja nopea valmistaa trangias. A zdraví. No mosquitoes and warm tea. What else I would need? No mosquitoes on my cup. And not on my kuksa. Mosquito? Tietämättömyydestä ei haluta olla enää tietoisia. Tietämättömyys piiloutuu vakiintuneisiin ja ehdottomiin käsityksiin. Tällaisia käsityksiä ei olisi tunnustettu vielä aikaan,
jolloin ihmisten piti todella ymmärtää toisiaan pärjätäkseen karuissa olosuhteissa. Ystävällisyys, myötätunto, ikiaikaista viisautta, kiire, raha, tavoitteleminen jotain vain itselle. Mitä se on? Ja mihin sitä tarvitaan? Yhteyden ylläpitäminen on vahvistanut entisajan ihmisyhteisöissä kiintymyssuhteita ja pitänyt loitolla itsekkyyttä. Kaikkeen ympäröivään on suhtauduttu samoin kuin se on suhtautunut ihmiseen, kunnioituksella. Nykyaikana kunnioitus on alkanut korvautua tieteellisen kuivilla käsitteillä, eikä kaiken olemassa olevan samankaltaisuus herätä enää yhtä vahvoja tunteita kuin se muinoin on herättänyt. Tunne ja tieto ovat alkaneet kulkea erillään. And then we went to the Norway. Yeah, you can see the difference, the mountains. Järkkymättömiltä vuorilta on turha odottaa vieraanvaraisuutta. Lempeys on löydyttävä kulkijalta itseltään. Kesän leudoissa öissä oli vaikea kuvitella talven tunnelmaa. No wind, no mosquitoes, and many, many berries. Yritäpä käydä kauppaa luonnon kesken. Koko
Kokoon saatu pääoma on aina jaettava, jotta pysyy tasapaino. Mitään ei pysty hamstraamaan. Ihminen lienee ainoa laji, jonka lapset eivät voi kopioida vanhempiensa tapaa elää. Luonnon kestokyky ei riitä. Tulimme eilen tänne nuoremman kalliopohjan piiriin, Norjan pohjoisosiin. Pystytimme leirin ja söimme itsemme kylläisiksi. Veden saalista ja rinkan ruokakätköjä yhteen kokkaillessa ilta vierähti nopeasti, kunnes laskenut vuorovesi vei kalat rannoilta. Täällä tuntee olonsa jotenkin sen verran pieneksi, että samalla se antaa voimaa. Sillä joutuu todella olemaan oma itsensä. Jos vähän ylemmäksi vuorille yksin lähtisi, ei siellä kovin kauaa pärjäisi, ilman kunnon varusteita. Olen nyt ensimmäistä kertaa Norjan Lapissa ja oon kyllä ihan varma, että tänne tullaan vielä uudestaan. Tää ei jää tähän. Eipä